pitchaus-kilpailu on vuorossa seuraavaksi ja annetaanpa Jannelle jo heti tähän lähtöön isot aplodit. Se toimii kans. Tää on niinku... Hei! Oho! Mahtavasti kuuluu tää ääni. Suoraan radiohaastattelusta tähän lavalle suuta kuivaan pysin vettä juotavaksi, että niin pääsee tästä liikkeelle. Kuuluuko mun ääni liian kovaa vai sitäkö sä yritit? Joo, häiritsee umpeksi. Okei. Niin mä yritän puhua sitten jotenkin hiljempaa. Mulla on tää tapaamaan tottunut siihen, että mä pidän tätä mikrofonia tässä leuassa kiinni, koska sitten jos mä en pidä, niin sitten sä lähtee tälleen karkailemaan täällä käsin täällä ja te ette enää kuule yhtään mitään, mitä mä puhun. Ja tää mikki on jotenkin tässä leuassa hyvä pitää kiinni. Hei, täällä on hyvää kuhika päällä. Paljon porukkaa paikan päällä. Mahtavaa, että olette tullut tänne ja porukka on siellä messuosastoilla. Jos maltatte hetkeksi tulla tänne kuuntelemaan näitä pitsauksia, niin tervetuloa. On nimittäin tulossa aikamoista tykitystä. Me eilen harjoiteltiin, meillä oli pitsaustyöpaja tuossa seinän takana peilisalissa. Meitä oli siellä reilu 10 yrittäjää ja mä olin siellä vetämässä valmennusta. Me harjoiteltiin sitä, että miten se, mistä rakentuu hyvä pitsi, hyvä myyntiesitys. Me harjoiteltiin sitä tilannetta ihan käytännössä. Pitsailtiin toisillemme, otettiin vähän videoitakin niistä. Ja olihan meillä taas hauskaa. Tää oli kolmas vuosi peräkkäin, kun mä pääsin sitä pajaa vetämään ja se on kyllä oikeasti mukavaa hommaa. Täällä on aina hienoja yrittäjiä, erittäin hienoja. Nimensä mukaisesti, kun keksintöjen viikolla ollaan, niin hienoja keksintöjä, hienoja aiheita, joista varmastikin syntyy ja osasta on jo syntynyt menestystarinoita. Ihan mahtavia, mahtavaa, että olette täällä mukana. Ja mun nimi on tosiaan Roihan Janne. Ja tuun tuolta Jyväskylästä Kasvun Roihu-nimisestä yhtiöstä. Joku täällä on saattanut joskus Kasvu Openiin törmätä. Kasvu Open on se meidän leipäpuu, sitä pyöritellään ympäri Suomea. Täällä on muutamia mylläreitäkin paikalla, jotka on niissä meidän Kasvu Open-tilaisuuksissa ollut haastamassa. Oikarisen Sakke tuolla vähän taustalla. Hyvää. Se näytti mulle jo nimikyltin alta Kasvu Open Pinssiä. Vähän mahtavaa. Sakke on ollut meillä monessa kiitoratapäivässä myllärinä. Ja täällä on muutamia muitakin, jotka on ollut meillä. Kyllä, Valkoisen Jukka siellä heiluttaa. Hyvää Jukka. Hienoa. Tuttua porukkaa täällä, jotka on ollut meidän kiitoratapäivissä meidän yrittäjien sparraaksi. Eli kasvuyritysten kanssa toimii meikäläinen ja meidän yritys. Kasvuhaluisten suomalaisten yritysten kanssa ympäri Suomea painetaan menemään. Kasvu Open on konsepti, jossa tuodaan yhteen näitä kasvuhaluisia yrityksiä sellaisten henkilöiden asiantuntijoiden kanssa, jotka pystyy auttamaan sen kasvun todeksi kokemisessa. Ja sitä ollaan tehty tuolta vuodesta 11 lähtien ja tänäkin vuonna semmoinen reilu 400, lähes 450 yritystä oli mukana näissä sparrauksissa meillä ympäri Suomea. Hyvä, mutta se kasvuopperista ja se minusta, minä olen tässä nyt tämmöisen fasilitaattorin tai juontajan tai mikä mä nyt sitten olenkaan tässä hetkessä siinä roolissa. Ja tänään tällä lavalla tähtenä tuikkivat nämä yrittäjät, jotka ovat uskaltautuneet hienosti tähän meidän kilpailuun mukaan. Eli tullaan näkemään 7 mahtavaa, hienoa, innovatiivista ja intohimoista yrittäjää täällä lavalla. Kaikki nämä yrittäjät oli eilen tuossa mun vetämässä pitsaustyöpajassa. Ja me harjoiteltiin siellä näitä juttuja tosiaan niin kuin mä kerroin ja käytiin vähän näitä elementtejä läpi. Ei ole mitään kokeneita pitsaajia meillä esiintyi ja kaikille on niin kuin aika tuoretta juttua. Ja sitä se muistaa, niin se me halutaankin täällä kaikki, koska mä lupasin, siis mä oon sanonut näille ihmisille nyt teille sen, että tää sali on täynnä ihmisiä, jotka haluaa, että te onnistutte. Eiks vaan? Täällä on niinku kaikki haluaa, että näyttää onnistutte. Sehän tarkoittaa siis kaikille teille, jotka istutte tässä penkeillä ja jotka seuraatte siellä sivumalla, niin se tarkoittaa aika yksinkertaisia asioita. Se tarkoittaa sitä, että te katsotte esiintyjään päin. Kun esiintyjä käy läpi, niin te katsotte silmiin. Te katsotte, otatte sen katsekontaktin. Ja mitä vielä?
mikä on se, mikä vielä siihen tulee päälle? Te hymyilette. Siis te hymyilette sille ihmiselle. Aplodit oli ihan hyvä, se näytti sille niitä aplodeja, ne on erittäin hyvä kannustus. Mutta että me hymyillään toisille, me otetaan se katso tuota kyllä hymyillään, niin siitä tulee semmoinen fiilis, että hei, toi ihminen haluaa, että mä oon täällä lavalla ja se haluaa, että mä onnistun. Mutta tämä nyt on siis tosiaan pitsauskilpailu. Kilpailuhan tarkoittaa sitä, että siinä on joku voittaja. Eiks niin? No mitenkäs tässä nyt laitetaan, kun on toinen toistaan parempia liikeideoita, bisniksiä, niin mitenkäs niitä nyt sitten järjestykseen laitetaan? Ja mikä on se työkalu, millä se tehdään? No meillä on täällä työkalu ja se on tuomarista. Eiks vaan? Ottakaa heti, kun mä avaan mun pihkosen, koska sen verran, että luulta, että kaikki nimet mä muistan varmasti sanoa oikein, niin mä esittelen meidän tuomariston tässä seuraavaksi. No niin, eli meillä on täällä arvovaltainen tuomaristo tänään, jolla on vaikea tehtävä arvioida näitä meidän pitsaajien esityksiä ja laittaa sieltä sitten, ei ehkä kaikkia paremmuusjärjestykseen, mutta valita sieltä se yksi kirkkain tähti, joka tänään täällä loistaa. Ja me sovittiin tuossa äsken tuomariston kanssa, juteltiin ja käytiin läpi tätä hommaa, niin me sovittiin semmoinen homma, että menikään nyt tänään arvioida tavallaan sitä liiketoimintaa. Me ei haluta ihan hirveästi ottaa kantaa siihen, että onko tämä liiketoiminta nyt toista parempaa, onko tässä parempi bisnespotentiaali kuin toisessa. Ei mennä niinkään syvälle siihen, vaan oikeasti arvioida sitä, että miten tässä esityksessä nyt onnistutaan. Kuinka selkeästi pystyy kertomaan sen, että mistä tässä liikeideassa on kysymys, mitä ongelmaa tässä ollaan ratkaisemassa, mikä on se minun ratkaisu, mikä mä oon tähän ongelmaan kehittänyt ja mitenkä se homma sujuu. Tämmöisiä asioita muun muassa tuomarista tässä sitten tulee katsomaan. Mutta niin, tuomarista pitää siis esitellä. Meillä on täällä mukana Saikkosen Mikko, konkurssijohtaja IBA Innovaatiopankista. Hyvä Mikko, mahtavaa, että olet mukana. No sitten on Ohtosen Roope, asiantuntija tuolta Nordealta. Hyvä Roope. Salosen, mä olen niin otetut järjestyksessä, pitäisikö mennä. Ehkä mä säästelen tuota jäljiltäni viimeiseksi, kun mä otan sinut vähän niin kuin tuollaista puheenjohtajaksi. Meillä on Salosen Marja täällä, toiminnanjohtaja IBA Businessista. Hyvä Marja. Ja Kärkkäisen Aulis, yrittäjä, toimitusjohtaja Hapella Aulista. Ja sitten meillä on elinkeinokoordinaattori, Pihtiputaan kunnan elinkeinokoordinaattori Manu Aunola. Ja sitten kato, kun täällä on järjestävä taho, täällä näkyy näitä turkoosipaitaisia ihmisiä siellä täällä. Eli Vitas on tämä keksintöön taustalla aika vahvasti. Mahtava huippitiimi ja tätä Vitasin tiimiä tässä tuomaristossa on edustamassa Jali Heilman. Tervetuloa. Ja Jali toimii tässä nyt ainakin vähintäänkin epävirallisena tuomariston puheenjohtajana, eli tulee sitten tuomariston perustelut ja voittaja kertomaan, kuka on tämän pitsauskilpailun voittaja ja kertomaan myöskin tuomariston perustelut. Hyvä! Tämmöinen kannustava, hymyilevä, tsemppaava tuomaristo meillä on tänään täällä paikalla. Ja nyt kuulkaa, ootteko te valmiita kuuntelemaan ensimmäiset pitsaukset? Yes, hyvä homma. Mä tein nyt sillä lailla, että mä lupasin eilen näille meidän yrittäjille, että mulla on tässä läppäri, josta näkyy se 3 minuuttia, jossa se aika juoksee. Ja kun mä olin äsken tuossa radiohaastattelussa, niin mä en kerennyt sitä läppäriä tuolta hakee, niin pitää käyttää mun puhelinta. Mä laitan mun puhelimesta tästä se 3 minuuttia juoksemaan, ja mä laitan sen puhelimen nyt varmaan sitten tähän. Mä laitan sen tähän puhujapöntölle niin, että se näkyy siinä. Tämä yrittäjille tiedoksi. Ja mä jään tähän lavalle sitten teidän viereen vielä seisomaan. Ja hommahan etenee sillä tavalla, että on 3 minuutin pitchit. Jokaisella yrittäjällä on 3 minuuttia aikaa. Ja mä oon luvannut, että mä en nyt kenkifudistyyniin taklaa tästä lavalta heti, kun se 3 minuuttia tulee täyteen. Vaan mä silleen niin kuin pikkuhiljaa rupeen hiipymään siihen lähemmäs, jos se aika on tullut täyteen. Kunnes mä oon silleen niin kiusallisen lähellä, niin sit ymmärtää niin viimeistä, että nyt pitäisi ehkä tää homma jo lopettaa. Ja sitten kun aika on tullut täyteen ja yleisöltä on saatu sellaiset aivan niin räjähtävät aplodit,
niin sen jälkeen tuomarista vielä ehkä heittää pari naivaa kysymystä sieltä näille teille yrittäjille, eli olkaa valmiina, jääkää tähän lavalle vielä seisomaan ja tuomarista pari tarkentavaa kysymystä sitten ehkä sieltä heittää. Ja tosiaan tässä tuomaristolle tämä mikki, mä annan se tästä Manulle, paina se sitten päälle tuosta siinä vaiheessa, kun tulee tervuilla. No niin, Orsman, pitää laittaa vielä tämän puhelin. Täällä se kello. Mikä se on? Ajanotto. Ei kun ajasta. Tuohon noin 3 minuuttia. Mä ihan varmasti soitan puhelin just sitten siinä, kun pitäisi laittaa. Tuossa se nyt näkyy. No niin, ja mä kysyn jo teiltä, oletteko te valmiina? Mäkin olen valmiina. Ja yrittäjätkin näyttäisi olevan täällä, suuri osa täällä meidän näyttäisi olevan, että on ollut ihan valmiita, olette mahtavia yrittäjiä. Annetaan tässä kohtaa sellaiset oikein isot aplodit näille yrittäjille. Mahtavaa, että olette lähteneet tähän pitkästi. Ihan loistavaa. Ja ensimmäisenä nyt semmoisena niin kuin kannustavilla räjähdysvoimaisilla aplodeilla toivotetaan tänne lavalle tervetulleeksi Keuru Suomi-yhtiön yrittäjä Markku Hokkanen. Tervetuloa! Hyvää päivää kaikille. Olen Markku Hokkanen Keuruulta, yhtiö Keuru Suomi. Mikä tämä on? Sukka. Mikä tämä on? Se on varmis. No mikä tämä sitten? Varpaan väli kuivain. Ihan oikeasti. Se on varpaan väli kuivain. Se on syntynyt pari vuotta sitten oikeaan tarpeeseen. Mun isä 83-vuotiaana sanoi, että hän on pikkusen käynyt kankkeeksi ja proteepyyhyy tai varpaatta oli oikein kunnolla, niin keksipä jotain. No, pieni yhteistyö pystyy ja niinpä saatiin aikaa varmis. Ideana lähtökohtaan oli se, että mitään lisävarusteita ei tarvitse koskaan. Meillä kaikilla on kaapissa sukkia, toisilla on silkkisukkia, toisilla pässipökkimää ja sitten urheilusukkia, soteita, minä suosin itse soteita kunnossa. Jalkojen terveys on äärimmäisen tärkeä asia. Varmaan välit on ihmisillä varsin tiukkoja, nykyaikaiset kengät aiheuttaa se esimerkiksi naisilla. Omassa virapelityössäni olen huomannut sen, että on huomattavan ahtaalla varmaan. Varmaan välit hautuu, ihmiset pitää kenkiä aamulla, illalla, päivällä aina. Sen tämä nukutaan oli. Ja jokainen on huomannut sen, että varpaan väli hikoo, välillä se kesii, sieltä sitten tulehduksia liikkeelle. Ja yksi ryhmä, joka on erityisen tärkeä ryhmä tässä varpaan välien hoidossa, on lihavuudet. Ja heidän pitää todella hyvää huolta varpaasta, koska pienikin tulehdus voi päätyä amputaatioon tai jopa kuolemaan. Ja kyllä meistä jokainen tietää, että varpaan väli on rikki, niin se ei tunnu todella paljon. Tänään on tilaisuus ostaa näitä tuotteita. Messuhinta on 20 kappale. Osasto on tuossa 25, varmasti ei se ole tuolla seinällä. Ja laskunkin saa, että korttihöyryä ei hyvänä, että pannaan nimikirjaa ja tämä on varmasti mukaan. Näitä on mennyt muun muassa 50-vuotislahjaksi kavereille, jotka jää työstä eläkkeelle. Et voi olla myöskin tätä tuurilla. Tämä on varmasti. Tervetuloa ostoksen. Tulkaa. Hyvä Markku, älä karkaa vielä mihinkään ainakaan tuomaristolle tässä kohtaa puheenvuoro. Hei, tarkentavia kysymyksiä tai ajatuksia, kommentteja, mitä sieltä tulee tuomaristolta mieleen. No niin, Jali nappaa sieltä ensimmäisenä mikrofoni. Kuuluuko? Niin, minkä sellaista tuotekehitystä on tarkoittanut tälle tuotteelle? Ai niin, jatkokehitystä. Kyllä. No tällähän on vaan jatkokehitystä tehdä. Katsotaan, mitä markkina tulee tähän vastaamaan. Sen verran tuotekehitystä takana, että ollaan päädytty selkeästi tähän malliin ja styliin. No, yksi asia tulee vielä, tulee pienemmin maksiin, mutta muuten perusidea on aivan sama. Ja hyviä kehitysideoita otetaan vastaan. Täällä on ollut mielenkiintoisia kommentteja tänne. Kyllä ihmiset on aivan tuomistaan kysymys. Kiitos. Joo, eli tuossa kun tuli, että ei kehitetä enää, mitkä sun markkinat on kohdalla.
en tiedä suuntaan ulkomailla tai kysyä kotimaan markkinoilla tai vähän minkälaista suunnitelmaa. No suunnitelmaa on EU-kin, mutta siinä mielessä on tehty pientä kartoitusta näistä pykälistä. Ja ei ole helppoja tällä alalla. Mutta nyt mennään kotimaassa. Asiakaskuntaa on ja se lisääntyy koko ajan. Kahdella tavalla se lisääntyy, eli ihmiset ikääntyy, suuret ikäluokat eläköityy ja diabetes lisääntyy. Toisen kuolemaan toisen leikkiin. Hyvä, annetaan Markulle iso tapaa. Kiitos Markku, mahtavaa ensimmäisen pitsaajan paikka. Se on aina haastava, se ei ole mikään helppo tilanne tulla tähän ihan ensimmäisenä lavalle, mutta hienosti meni. Annetaan vielä kerran Markulle iso tapaa, mahtavaa. Markku oli tosi smarttina eilen tuolla työpajassakin. Oli kyllä heti asian äärellä. Hyvä, homma polkastu käyntiin. Seuraavana päästetään lavalle. Oikeastaan voisi sanoa, että keksintöjen viikon ja pitsaamisen konkari VP Tekno Oy:stä Viljo Pasanen. Tervetuloa Raikuvien apua, ne saatte ne tänne alalle. Viljo oli siis viime vuonna mukana myöskin tuolla meidän pajassa. Et tullut kuitenkaan naamalle, olisin mä kerennyt ottaa sun kiinni. Oli viime vuonna jo tuossa meidän pajassa mukana ja tänään sitten tosiaan nyt tässä vielä mukana toisen kerran. Mahtavaa, että olet mukana. Hyvää iltaa. Olen Viljo Pasanen Laukaasta ja yritykseni on VP Tekno Oy. Tuote, jota esittelen täällä, on apulaite auton renkaiden nostamiseen paikalle. Sille on mennyt hyödyllisyysmallisuus. Jos täällä pohjalossa käytetään autoa ympäri vuoden, pitää renkaat vaihtaa pari kertaa vuodessa. No joku kikkailee kikkarenkailla ja ajaa ne sitten kesän aikana loppuun. Ja silloin ei tarvitse perunpoissa. Jos renkaan vaihto tekee itse perinteisellä tavalla, niin se on aika rankka homma ja likainen homma. Jos se teettää rengasliikkeessä, niin se maksaa useita kymppejä kaksi kertaa vuodessa. Ja kuraisia renkaita pitää kuljettaa takapenkillä, koska takakontti ei kaikissa autossa mahdu neljänä. Sitten esimerkiksi matkailuauton ja muun keskiraskaan ajoneuvon rengas painaa jopa 40 kiloa, joka käsillä nostettaessa lokasuojan sisällä voi aiheuttaa selkävaurioita ja tapaturmia. Kohdistaminen pultteihin on myös vaikuttaa. Käytän matkailuautoa ympäri vuoden ja renkaiden vaihdon jälkeen selkä oli aina kipeänä. Ja haluan kehitellä tätä ongelmaa ratkaisua ja syntyi rengasrenki, jonka avulla renkaan vaihdosta tuli helppoa, siistiä ja jopa hauskaa hommaa. Rengasta ei tarvitse nostaa ollenkaan käsin ja pultireijät osuu helposti kohtaan. Eikä tarvitse maksaa niitä kymppejä sinne rengasrenkeessä. Olin täällä Viitasaarella vuosi sitten esittelemässä rengasrengin prototyyppiä ja sain siitä myönteistä palautetta. Ja se rokas mua sitten eteenpäin. Ja vielä talvena erittelin sen valmiiksi tuotteeksi. Mä valmistin sitä 50 kappaleen erää. Se pois sarjalta. Kevään renkaanvaihtosesongin aikana meni kaikki kaupaksi ja erittäin pienellä markkinoilla. Nyt niitä on taas varastossa syksyn sesongin jälkeen. No, olisiko tässä vaiheessa kysymistä? Hyvä, annetaan aplodit tässä kohtaa. Mitenkä, onko markkinoilla muita samanlaisia tuotteita? Mikä on kilpailutilanne? Ei löytynyt. Ei, kyllä sitä yritettiin etsiä, mutta ei löytynyt. Mitä on sitten noin raskaisia, niin rekkoja, renkaisia liian. Niin, on hydraulisia ja medianitkin, mutta just tämmöinen. Tämä on lähinnä suunnattu matkailuautojen. Se toimii henkilöautorenkaan ihan samalla. Joo, mikä se on sulla ajateltu myyntikanava, mistä näitä tulee saada? Mulla on tässä vastaus. Rengasrenkiä on saatavana yrityksen kotisivun kautta hintaan 98 euroa. Ja täällä keksintöjen viikolla osastolla 32 tarjoushintaan 75 euroa. Tervetuloa tutustumaan sinne osasta. Mahtavaa, annetaan sinne.
Mahtava homma. Rengasrenki. Tämä on mukaan kova tuote, ei muuta kuin video-osaston. Mikä se on numero? 32. Sinne tutustumaan Rengasrenkiin. Mahtavaa. Kiitos Viljo. Kiitos oikein paljon. Mahtavaa, että lähdetään toisen kerran peräkkäin jo mukaan. Kokeiluta konkaria löytyy. Löytyy täältä vaan. Mahtava homma. Hei, hyvä. Mennään eteenpäin. Seuraava yritys tulee, jos muistan oikein, niin Alajärveltä. Olisiko näin? Toiminimi Jorma Ojajärvi ja pitsajan nimikin on yllätys. Yllätys, Jorma Ojajärvi. Kiitos, Jorma. Melkein jo sain, että onko se jäänyt johon pakkomaan. Niin on viimeisen asian töissä. Oikein sen. No, mitä rähtöntilä. Kyllä. No niin, kaikkeen sitä lähtee, tulee luvattua. Onneksi tämä ei ole ainoa, mutta sitten varmasti tulisi tuo vastaus, että ei jatkoon. Esittely, eli Kajärve Jorma Alajärveltä. Ja, niin, olen lähtenyt lähin tuota termotuotetta tosiaan niin kuin markkinoimaan. On aluejohtajana siinä. Ja nyt vielä sen verran, että toivottavasti mä teen keskisuomalaisten kanssa pärjään, että murre on lähes samalla, että kun mennään pikkusen tuon länteenpäin ja laitetaan, ja sitten puroitaan kädetkin tuosta, niin se näin verillä. No, mitä olen tehnyt työkseni? Eli olen ollut rakentaja markkinointihommissa, hyvin monenlaista rakentamista. Nyt tulee jo pari muuta alumiinin kanssa tuossa välillä, mutta tämä on niin tuttua hommaa, mitä teen. No, tässä ei ole joka tarinaa siitä, mutta nyt tämä se asia on. Eli miksi olen täällä Viitasaarella ja Messuilla? Eli tämä on niin iso ongelma. Tämä valessokkelin rakentaminen oli semmoinen 70-80-luvun rakentamistapa. Ja se aiheuttaa tänä päivänä isoja ongelmia ja terveyshaittoja. Nämä on hyvin ongelmallisia nämä terveyshaitat, niitä ei pystytty toteamaan, että mitä on. Se voi olla pientä enää vuotamista, mutta se voi olla todella hyvin työkyvyttömyyttä. Eli sitten se talon arvo, eli sitä ei pysty sellaista taloa myymään. Se voi kiinteistövälittäjä sanoa, että talo on riskirakenne. Tai jos sen on pystyt myymään, se myyjä on. Niitä ikäviä tapauksia on, että se on aika lujassa vastuussa myydystä talosta. Eli tässä niin kuin hiukan taustaa siihen, mutta nyt siihen olemassa ratkaisu. Eli tämä termotuote, tämä on palkittu, patentoitu, se on lämmin, se on edullinen asentaa. Eli siinä on niin kuin 2013 tosiaan niin sai palkinnon tuosta kosteusturvallisesta rakentamisesta. Sanoinkin tälle Lamoksi omistajalle, että niin miksi tätä ei ole markkinoitu. Nyt aletaan nyt. Nyt on muun se tietty alue nyt tässä, missä minä tulen asioita viemään eteenpäin. Tämä Pohjoinen Keski-Suomi, täällä on 9 kuntaa, ja tuolla 9 kuntaa tuolla Keski-Suomen Etelä-Pohjanmaan puolella. Ja sitten valtakunnallistakin tulen olemaan kiertämään tämän puolesta siinä. Mutta näin, nyt kerro sen enempää tästä hommasta ja yksityiskohtia. Jos saan aamupäivää, niin olla ihan asialla kovasti. Tulkaa juttelemaan tuohon lisää ja mennään niitä kysymyksiä herää varmasti siellä paljon lisää sitten, ja video pyörii siellä koko ajan. Kiitos. Oli siis semmoista. Niin, täällä puhelimet soi. Niin, oli siis semmoista kysynyt, että onko näitä nyt käytössä minkä verran, onko tällä tekniikalla korjattu näitä, ja onko nämä valtakunnalliset asiantuntijat, niin sanotut asiantuntijat, ottaneet tähän minkälaisen kannan. Joo. Tuossa lappua tuolla seinällä, 700 kotia, rivitaloa, kouluja, eli kaikkia on rakennuksia, mitä on korjattu. No, kun se tuli insinööri Rille, eli insinöörit ja Tampereen tekninen yliopisto palkitti sinulle kosteusturvallisesta rakentamisesta, niin se on aivan mahtava palkinto. Eli kun on sijoitettu, nyt tuossa mitä on saanut vielä ihan näitä rakennuskosteusmittaajilta, tämmöinen yksilöinen rakennuskatsasta ja tosiaan, että meni läpi, niin se on, että tämä on melkein ainoa tuote, ja millä pystyy korjaamaan näin kunnolla.
Vielä sellainen kysymys, että soveltuuko tämä kaiken tyyppisille rakennuksille niin korjaamiseen? Onko materiaalilla mitään vaikutusta? On vaikutusta, eli tämä on nimenomaan tarkoitettu puurunkoisille, ei pirstalolle, eikä tömyrakennuksille, eikä tämmöisen normaali, eikä missä on alajuoksu, normaali puurunkorakennus, kuin me sen tiedämme. Hyvä, annetaan Jormalle iso kiitos. Kiitos Jorma. Näitä taloja kyllä taitaa riittää aika paljon, voisin kuvitella 70-80-luvulla rakennettuja taloja. Tuossa kun kävin katsomassa sitä videoa Jorma-osastolla tuossa aikaisemmin, niin tuntuu ihan hullulta, että niin on ajatellut silloin joskus, että voidaan rakentaa. Ja mahtavaa, että siihen on kehitetty yksi työkalu, millä niitä voidaan suhteellisen kustannustehokkaasti sitten korjata ja pistää taas kuntoon, että talon elinkaari jatkuu. Hei, hienoja pitsejä ollaan kuultu jo 3 kappaletta ja vielä on muutama jäljellä. Päästetään irti seuraava, joka liittyykin sitten tähän meille kaikille suomalaisille niin kovin tärkeään ja rakkaaseen asiaan, eli tähän meidän metsään. Päästetään irti Seppo Rantakallio, Mini Forest Oystä. Tervetuloa! Näkyykö nämä millään tavalla, jos mä niitä tänne taittelen? Joo, olen Seppo Rantakallio ja firma on Mini Forest, joka on ihan hiljattain vasta perustettu. Ja esittelen metsäpuun taimien istuttamiseen uuden menetelmän. Tässä menetelmässä metsän pohjaa ei rikota mätästämään. Silloin ei myöskään luoda sellaisia olosuhteita, että esimerkiksi metsään varastautunut hiili alkaisi vapautumaan. Ei myöskään sellaisia olosuhteita, että maa-aineksia ja ravinteita lähtisi kulkeutumaan vesistöihin. Tällä menetelmällä ainoastaan tehdään maahan reikä porakoneella. Näin, noin 3 sekuntia. Sitten mielellään toinen henkilö tulee perässä tämän työkalun taimitarraimen kanssa. Tähän väliin otetaan vaakkuissa kiinni ja tällä työnnetään taimireikään. Menetelmä on fyysisesti hyvin kevyt ja nopea. Ja kun se laskun maksamisen aika tulee, niin ei siihen hirveästi tarvitse seteleitä kerätä, kun siitä laskusta selviää. Ensimmäisenä tästä menetelmästä hyötyy metsänomistaja ja pitemmässä juoksussa koko Suomen metsä- ja kansantalous. Noin vajaa kuukausi sitten Suomi hyvin täpärästi saa jatkoaikaa tälle nykyiselle menetelmälle. Elikkä hävittää näitä metsien hiilinieluja. Ja sehän tapahtuu sillä tavalla, että tehdään avomakkeja. Mielestäni tästä poramenetelmästä paras hyöty saadaan juuri sillä tavalla, että siirrytään sekametsien jatkuvaan kasvatukseen. Ja istutetaan heti uudet jalostetuista siemenistä kasvatetut taimet, jolloin metsää saadaan myöskin geneettisesti uutta aineista. Ikään kuin uutta verta kentälle. Eikä ole sitä vaaraa, että sukuruksaamisen kautta voisi syntyä sellainen tilanne, että metsän kasvu taantuu. Silloin alkaa toteutua myöskin tämä Suomen perustuslakiin kirjattu
tämä, sanokaa nyt, vapaa liikkuvuus, siis joka miehen oikeus, se on niin, kyllä. Joo, ja sellaiset henkilöt, jotka Suomen kansasta noin 70% eivät ole hyväksyneet tätä nykyistä menetelmää, varsinkin avohakkuiden jälkeistä risuisia rääsiköitä. Vaan tulevaisuudessa pääsevät oikeaan aitoon metsään, liikkumaan, nauttimaan kaikista metsän antimista ja pressaantumatta oloaan peltymään metsän tarjoamalla sielumoilla. Kuitenkin näin. Annetaan se vuole iso tappu. Pari juttua jäi vielä sanomatta, mutta ehkä sulla on niihin mahdollisuus tässä vastata, kun tuomaristolta otetaan pari kysymystä kommenttia. Mikko sieltä heittää. Nyt jos lähdetään siitä, että metsä mätästetään, tehdään avohakkuun ja mätästetään, niin mätästetään kustannus helposti on 500 euroa hehtaaria jopa enemmän. Se säästyy tässä kerrallaan. Nämä laitteet pystyy hankkimaan taskurahoilla. Se tuottaa heti ensimmäisessä istutuksessa hintansa takaisin. Tässä kuntalaisesti tätä laitetta on testattu, eli sopiko tämä myös suurille aloille vai tämä on tarkoitettu pyydille istutuksille? Tätä menetelmää on kehitetty yli 2 vuotta ja tulokset on ollut varsin hyvät ja siitä johtuen tämä miniforestkin on perustettu, että varsinaisesti näitä ei ole myynnissä vielä yhtään, mutta tästä eteenpäin alkaa se vaikein vaihe saada se markkinoille. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Annetaan sinulle. Mitä se oikeasti meidän osaston numerosta? Ei me muisteta sitä numeroa. Muistaako Rooma sen? Tai jossakin se tuolla oli, kuulkaa kyllä. Te sieltä löydätte sen muotossa ihanassa pinkissä paidassaan siellä anteita palvelemassa ja kertomassa lisää tästä työkalusta. Hyvä, mahtavaa se pois, että lähdit mukaan tähän kilpailuun. Metsä on meille kaikille rakassa tärkeä ja on hyvä, että kehitetään uusia menetelmiä, miten me pystytään pitämään siitä paremmin huolta. 16, kyllä, 16 on osasto, josta löytyy miniforesti, voitte käydä siihen tutustumassa. Hyvä, päästetään seuraava mies lauteille. Ja se on kuulkaa Lötjösen Timo, Timo Design Helsingistä. Tervetuloa! Nimi on Timo Lötjönen Helsingistä, Timo Design. Ja siinä on kuva siitä kynttilämäjäkästä, jonka on keksinyt ja kehittänyt. Siitä on tarkoitus saada vielä pienempi malli, puolta pienempi. Aikoinaan kun keksin ja kehitin tämän, niin tuli monenlaisia kommentteja, kuka tuon se jo ostaa, mutta nyt on ollut isot metsäyhtiöt lupautunut nyt ihan tässä kuussa tilaamaan ja vuokraamaan kyseistä tuotetta. Siinä on pitkä tuotekehitys takana useamman vuoden. Se on tapahtumajärjestäjät, hääjärjestäjät ynnä muut vastaavat isot tahot ovat ottaneet yhteyttä ja se on hyvää tulosta heidän kanssaan. Se on tuote, jolla haluan myös kotimaan markkinoiden lisäksi myös ulkomaille löydän vaan hyvän yhteistyön tuohon
niin koko maailma on mielestäni potentiaalinen markkinakenttä. Se on myöskin on muita tuotteita, on monenlaisia ajatuksia, niin osastolla niin 11 on niitä nähtävänä ja se on, tulee kaiken näistä mieleen, niin ei muuta kuin käydään käsiksi ja kehitellään ja toteutetaan niitä ajatuksia, mikä tulee mieleen. Oho, mikähän ajatus siellä tuli? Ei tässä oikeastaan muuta, että kiitoksia. Kiitos. Hyvä Timo. All right, no niin, mitäs tuomarista tuumaa? Miten, vaatiiko tämä jonkinnäköisen erityisen alustan vai käykö se miten tahansa? Ainoastaan vaatimuksen tuon alusta on tasainen ja vakava. Joo, eli veikää idea ja tota noin, niin jos tämmöisiä tapahtuu jo niiltä, niin onko nimenomaan tarkoitus niitä myyä vai kenties vuokrata vai mikä on ansatalomiikassa? Sekä myydään että vuokrata. Molempia. Mikä tämän tyyppinen koko luokka? Toistatko vielä niin kuin kysymyksen meni vapaalle? Mikä tämä koko luokka on? Se on 1,80 metriä senttiä korkea. Lattian halkaisija on metri. Ja painaa 100 kiloa. Hei, annetaan Timolle isot aplodit. Mahtavaa Timoa, että tulin täällä mukaan. Erittäin hieno homma, mä piti pikkusen ehkä ylipuhua Timoa, että mä sain sen tähän mukaan, mutta mahtavaa, että lähdit pitsaamaan ja toivottavasti tuotteista esiin isot aplodit Timolle. Mahtavaa, Helsingistä asti on kulkaa tullut tänne Viitasaarelle esittelemään, että oliko se nyt kynttilä majakka, se oliko se sillä nimellä sä siitä puhuit, kyllä. Mahtavan näköinen ja veikeä idea oli hyvin sanottu rooto. Hyvä, hei mennään eteenpäin. Saadaan pikkusen tänne kansainvälistäkin väriä ja päästetään lavalle Aleksei Ylle, joka sieltä tulee, jos vaan malttaa, kun asiakkaan kanssa keskusteluttiin kovasti menossa. Tervetuloa Aleksei ja taas kerran raikuva tapu. Hyvä yleisö, olen Aleksei Ylle. Ja on suuri ilo niin kaikille keksijälle kertoa ja esittää omaa keksintöä taas kerran. Tätä jokainen keksi on valmis loputtomiin esittelemään ja vaikkapa elämän ilossa. Olen mukana erittäin kivassa duunissa, mitä keksiminen on. Mun tuotteena, josta tänään haluan teille kaikille puhua, on semmoinen istumaväline. Tämä juttu koskettaa kaikkia. Suomalaisia, venäläisiä. Tämä on maailmanlaajuinen juttu, siksi että se kuuluu ihmisten terveyteen. Ei ole semmoisia näitä kaukaisissa Afrikan maissakaan ihmisiä, jotka olisivat kiinnostuneet omasta terveydestä. Ja tämä on yksi yksinkertaisemmista tavoista hoitaa oma terveys kuntoon tai ylläpitää sitä kuntoon. Tämä on lähes kupille, vaan tätä ei käytetä niin kuin sisään, tätä käytetään niin kuin sen toimintaperiaate on ihan niin kuin visuaalisesti hyvin yksinkertainen ja selvä. Kenties istumavälineistä tämä on maailman yksinkertaisin. Aallon jakkara kolmijalkainen häviää tonne, osin määrässä. Tämä on historiallinen hetki. Miettikää, mitä teille nyt esitetään.
Tämän toimintaperiaate on vielä yksinkertaisempi. Miten tämä vaikuttaa kehoon? Yleensä istuminen on staattinen prosessi. Ja se on ihmiselle monesti hengenvaarallista, jos sitä harrastaa liian paljon. Monet aamulla istumme, otamme kahvia, päivällä töissä istumme, käsittelemme tietoja. Istuja. Illalla katsomme telkkariin istuja. Lapsikoulussa aamusta iltaisin istuttu. Ja vielä koto. Istumisen staattisen prosessin dynaamiseksi. Tai tekee siitä istumisesta kuntoilun. Ei tarvitse kotiin ostaa ketjun jotain stepleriä tai kenties mitään. On kilpailijoita, jotka haluaa myös kotiin myydä jotain ihmisille terveyden ylläpitämiseksi. Tämä on yhteistyössä lääkäreiden kanssa, osteopaattien kanssa ja fysioterapeutien kanssa suunnitelma. Tuotte aivan turvallinen, ylimääräinen pilleri on vaarallinen ihmisi. Ylimääräinen minuutti, puolisen tuntia tällä tuolella ei ole yhtään vaara. Kiitoksia. Mahtavaa. Hei, tuomarista tämä oli historiallinen hetki, niin kuin Aleksei sanoi. Minkälaisia historiallisia kysymyksiä ja tarkennuksia teillä on? Minkälaisia markkinoita on ajanut tuomioissa? Niin kuin sanoin, koskettaa ja koskea kaikkia. Yleensä suomalainen hyvinvointi viennissä tarkoittaa pillereitä, vitamiineja. Hyvin alkaa myydä ulkomaille. Suomen kehittyneet koulusysteemit ovat tällä täydellä kohtamiselle vientitavalla. Tämä juttu voi tukea siinä mukaan ja laajentua kansainvälisesti. Ja vielä yksi huomautus, tämä istumaväline on vain osa kokonaisuutta. Meidän keskitytään vain olennaisena. Meillä työllä on paikassa. Miten hyvää tasapainoa tuossa pysyminen? Kannattaa kokeilla, niin demonstroida. En mä ainakaan heti kaatii. Ensin tapahtuu testausvaihe. On testaa, onko se tasapaino kunnossa. Jos on jo kunnossa, luonnollisesti täytyy kehittää. Minkälainen yksikkö hinta tuottaa? Valmistuskustannukset ovat 25 euroa. Tietysti maailmasta riippuu. Me olisin salaisuuksia. Mutta tätä firmoista riippuu, joka tässä pääkaupunkiseudulla myy terveydenhuollon tuotteita 150-200. Annetaan Aleksille isot. Hienoa, mahtavaa, että lähdit. Kyllä mä ton nostasin. Tää oli niinku siis erinomainen. Ihan todella hyvä. Eikö se Salli Satulatuolikin ole sitä Satulatuoli? Eikö se ole suomalainen innovation? Eikö se ole suomalainen? Niin, kyllä. Rautalammelta, joo. Juuri näin. En näe kyllä mitään syytä, minkä takia tästä ei voisi tulla seuraava samanlainen tai vielä isompi menestystarina. Ihan mahtava juttu. Mahtavaa Aleksei, että lähdit tänne mukaan. Ja siitä tuosta löytyvin näin, mikä on osaston numero, mutta siellä kannattaa käydä muuten testaamassa. Tähän mennessä niin tuolle aluksi mennyt heittää selälle, että oli ihan hyvä, että Aleksei sieltä otti, mutta sitten kun siinä oli sekunti istunut, niin siinä oli tosi helppoa. Hyvä, hei, mä suorastaan innostuin tästä. No niin, meillä on vielä yksi pitsi, kuulkaa jäljellä. Se tulee meille esittämään Toivasen Jani Superlatin. Tervetuloa! Ja iso jättimäisen aplodin. Meillä oli Janin kanssa molemmilla sellainen yhteinen kokemus siitä, kun me ollaan ala-asteella jouduttu johonkin näytelmään, mihin opettaja on meidät pakottanut. Ja siitä ei ole sellaisia hyviä muistoja jäänyt. Tämä on Janille iso hetki, että hän on täällä. Täällä on nyt kaikenlaista tavaraa täällä lavalla. No niin, sä oot valmiina. Tuosta mikrofonin.
tästä. Mä toivoisin Jani Mikkelistä ja olen tullut esittelemään lähinnä kiinteistöön asennettavan tämmöisen turvallisuuden jutun ja kerron siitä nyt lähinnä keksintöön liittyviä juttuja, koska jokainen meistä tietää nuorison nykypäivän harrastukset, niin könyää katoilla ja kuvaa niitä nettiin ja tossakin on kuullessa moni on huomannut noitikapuun, siellä on sellainen pelti, mikä pitäisi estää se katolle kiipeäminen, mutta ei se todellisuudessa niin ole. Ja vuosi ollaan Aptiumin kanssa kehitelty tätä meidän runkorakennetta. Tämä on saunalauteella keksitty. Appiukko sanoi, että eikö nyt saakeli ole semmoisia tikkaita, että ei lapset kyllä katolle. Mikkelissä viime kesänä pelastuslaitos pelasti 8 nuorta sieltä katolta, kun ei päässyt sitten onnivoimia enää pois sieltä. Ja tosiaan tuo runkorakenne itsessään on saanut yleismallille suojan. Ja tuosta näyttää vähän sen, että alumiinirunko ja siellä on polyeteenitangot sorvattu tuonne rungon väliin, joka ottaa sitten kokonaisuudessaan joka askelmalle kuorman vastaan, niin kestää vaikka olisi palomiehilläkin on raskaita välineitä, niin se ei kyllä anna peräksi, että mulla kävi semmoinen hama tuossa testausvaiheessa, piti olla maalainen kun on, niin ymmärrän niistä metoniväännöistä ja muista, niin oikea kuorma olisi ollut 2 metrin matkalle 280 kiloa, niin maalaskoilla laittoi 580 kiloa. Kestää kyllä, ja tämä on tosiaan, sorry, kun on tämmöinen ensimmäinen esille tulo on tämän homman kanssa, ja tosiaan etsitään, ollaan jo neuvoteltu niin tehtaiden kanssa, että he ottaa tuotantoon tai kapitaan muita vääniä sitten, että pystytään sitä kautta oikeasti niin estämään niitä kiipeilyjä, henkilövahinkoja, ja on semmoisia tapauksiakin tiedossa, että kun nyky-Suomessa nuoriso on masentuneita, niin mun kaveri könynnyt pienkerrostalon katolle ja sieltä sitten päättänyt päivän. Tämmöset, kun siellä on ollut seinässä, niin näin ei olisi käy. Hyvä. Hyvä Janille aplodit. Hei, tuomaristo, antaas tulla sieltä kommentteja ja kysymyksiä. Henkiä säästävä innovaatio kyseessä. No miten näin firman 3 vuoden päästä, että minkälaista kasvua odotetaan? No, toivon, että tämmöinen löytyy jokaisesta koulusta ja viikerrostalosta tämmöinen tikas, koska on oikeasti tärkeä asia, että niitä henkilövahinkoja, kun jokainen henki meillä on oikeasti liikaa. Että jos me pystytään todella estämään se kiipeily sinne, niin miksei me niin tehtäisiin? Se on tosi pieni säästö tuollaisessa hommassa. Henkeä ei korvaa mikään. Kuinka se lukitus on, että siellä on parempi käydä katsomassa tuolla isommat kuvat, niin siinä on läpiakseli, mikä lukitaan. Sitten kiinniasentoon voidaan lukita ja sama myös käyttöasentoon. Sitten kun ollaan katolla työskentelemässä, niin se lukitaan siellä samalla akselilla käyttöasentoon, ettei kukaan lukitse sitä sitten toisen työskentelessä siellä katolla. Ja sitten kun ne on kiinni, niin kyllä se, jos se tuosta kiipee katolle, niin kyllä se kiipee sitten monesta muustakin paikkaa. Onko kokeiltu, että kuinka pitkään tikkaa tavallaan pystytään käsitellään, että onko mitään? Me ollaan 4 yksikköä käsivoimin testattu, kun se onnistuu vielä, mutta jos mennään 3 metrin yksikkö, mitä tehdään, sillä päästään haluttuun korkeuteen. Ylempää yksikköä sitten, riippuen montako yksikköä niitä on, niin laitetaan apupumppu, mikä kevittää sitä sitten taas. Eli tuommoinen 2 yksikköä, jos on peräkkäin, niin sitä yhdellä kädellä kyllä jaksaa heittää. Ei se mikään, eihän sitä nyt ihan kannata ruistaranteessa, jos ei ole, niin kannata sitten emännä kannata lähteä heikuttelemaan. Hyvä! Annetaan Janille iso vastaan. Oikeeta, hyvä Jani, mä tiedän, että jännittää tosi paljon ja niin sä vaan kohtasit tän tilanteen ja tuli tähän. Ja hei, huikee innovaatio, eiks vaan? Tällä on niinku ihan aidosti markkinapotentiaalia. Mikä se sun osaston numero on? 8 on Janin osaston numero. Superlatikkää käy tutustumassa siellä ja mä oon aika vakuuttunut siitä, että näitä tullaan kyllä näkemään monen koulun ja päiväkodin ja kerrostalon ja rivitalon seinässä vielä näitä kiinni. Mahtava homma. Hei, nyt kuulkaa yleisölle muutama minuutin breikki.
ja tuomaristolla kinkkinen tehtävämme kokoonnutaan. Mennään vaikka tuohon laman sivuun, otetaan tuosta yksi pystypöytä ja hetkeksi aikaa vetäydymme sinne pohtimaan, että kuka näistä pitsaajista olikaan paras. Palaamme ihan hetken kuluttua, pysykää kanavalla. Oli tiukkaa. Siellä puhuttiin puolesta ja vastaan. Kyllä minun mielestäni tämä oli paras. Ja sitten kuitenkin ehkä haluaisin nostaa täältä tämän yrityksen. Oli henkeä salpaava, dramaattisia esityksiä ja hienoja pitsejä. Kaiken kaikkiaan nähtiin mahtavia itsensä ylittämisiä tänään. Annetaan tässä kohtaa vielä kerran isot aplodit koko tälle porukalle, näille upeille yrittäjille, jotka haluaisivat lähteä tänne pitsään. Hei, järjestävän organisaation puolesta olen saanut tänne toisen yhtä tyylikkäällä klassisella hiusmallilla varustetun henkilön kanssani lavalle julkistamaan ja kertomaan, että kuka on tämän kilpailun voittaja. Hei, me päätettiin tuossa, tai siis te päätitte ja minä seurasin sujuvasti sinusta, että annetaan myöskin yksi kannustepalkinto. Eiks vaan? Jali, ole hyvä. Kyllä, ehdottomasti. Eli esitykset oli erittäin korkeatasoisia ja me tuomarit joudumme pitkään miettimään, että kuka nyt on voittaja, mutta halusimme vielä antaa yhden kannustepalkinnon erikoismaininnalla. Kutsutaan sitä vaikka tsempparipalkkinnoksi. Jani Toivonen. Hei, Jani sai tsempparipalkinnon. Sinä sen voittaja, katsotaan taas sun nostaminen. Olisitko uskonut? Täällä sitä ollaan palkittujen joukossa. Silmät on kuin arabialautaset, mutta niin se vaan. Tänne kulkaa lavalle päästä. Missä se tsemppipalkinto on? Se on tuossa tuolla. No sieltä Mirja, se tulee. Hyvä Mirja. Kevyesti liikkuu Mirjan kyllä. Olen tämä on nimeltään tuloksen tuplaus, mikä sinulla nyt on sitten tämän kannustepalkinnon myöntämin edessä. Lämpimät onnittelut. Hei. No niin, ja sitten juhlallinen hetki. Koko kilpailun voittaja on Aleksei Ylle. Aleksei Ylle on tämä kilpailun voittaja. Historiallisen hetken saimme äsken kokea tässä kaikki yhdessä, kun Aleksei esitteli tämän uuden tuolinsa. Ja nyt pokkaa ykköspalkinnon. Mahtava juttu. Sieltä Mirja etsii kaikkien niiden palkintopinojen alta, mistä löytyy se ykköspalkinto, jaksaako lienee edes kantaa sitä yksin jalinnin avuksi. Kyllä se sieltä löytyy. Ja niin, Mirja tulee ykköspalkinnon kanssa lavalle. Niin, tässä on tämä tuloksen tuplaus mukana ja sitten on Viitasaarelaista designia. Mutta sen lisäksi sinulla on Karnevaali Pro Passi Kasvu Open. Karnevaalin lokakuun 25.–26. Jyväskylässä. Eli tervetuloa sinne. Se sisältää kahden päivän ohjelman ja siinä on myöskin bufeeta ja kahvia ja ruokailua ja verkostoitumista ja niin edelleen. Lämpimät onnittelut. Kiitoksia. Mahtavaa! Aleksei Ylle on palkintonsa ansainnut. Oli eilen mukana tuolla meillä pajassa. Kehitti siellä tätä pitsaamistaitoa ja huikealla tuotteella nappasi tästä ykköspalkintoa. Mahtavaa! Kiitoksia Janille, kiitoksia tuomaristolle, kiitos, että olitte täällä mukana. Kiitos yleisölle ja kiitos Mitasille, että saatiin taas tämmöinen kilpailu tänäkin vuonna täällä järjestää. Mahtavia yrityksiä, ei muuta kuin tutustumaan niihin tuonne messuosastoille ja kaikille oikein hauskaa messuviikon loppua. Minä kiitän ja kuvaan, nähdäänpä ehkä taas ensi vuonna. Ei, ei lopeteta ihan vielä. Janne Loila on meille kolmannen kerran täällä vetämässä tätä pitsauskilpailua. Ja erittäin, erittäin ansiokkaasti. Janne tekee työkseen tuolla valmentaja ja puhuu työkseen, joka näkyy yllä ihan tässä kaikessa esiintymisessä. Ja kukas muu kuin hän oli sitten paras myöskin valmentaa muita. Lämpimät kiitokset ja tämä on nyt kolmas kerta, niin kyllä me halutaan sut viedä sitten seuraavana vuonna takaisin.
Tässä näitä viitasaarelaisia tuotteita, niin sen lisäksi pitää kuntata, niin on tuon Suomen ainoan parfymöörin tämmöinen Suomi tuoksu sulle nyt sitten sillä tavalla käytettäväksi, että me aina tiedetään sitten, että missä sä oot kulkenut, kun me tätä tuoksut tässä liikuttaa. Hyvä, sitten tulee mun ominaistuokset. Kiitos.